Dialogi tarkoittaa vuoropuhelua. Usein dialogi käsitetään siten, että asioita voidaan parhaiten ymmärtää ja tutkia juuri vuoropuhelussa. Tarvitaan yhteistä ajattelua niin, ettei yksi taho sanele, miten asiat ovat. Entä onko kristillinen lähetystyö sitten dialogia? Tämä on niitä harvoja kysymyksiä, johon voi vastata kyllä ja ei. Kristillinen lähetystyö on kadonneen etsimistä. Ensimmäinen tällainen lähetystilanne löytyy jo paratiisista, jossa Jumala kutsuu ihmistä sanoen, missä olet? Kun Jumala tavoittaa piilossaan lymyilevät ihmiset, Aadamin ja Eevan, silloin käydään dialogia. Lähetystyö ei ole kuitenkaan vain dialogia. Lähetystyöhön sisältyy aina myös ilmoituksen sana. Sen kautta opimme kaksi asiaa. Ensiksi tulemme tuntemaan kipeän totuuden omasta tilastamme ilman Jumalaa. Toiseksi Jumala pukee meidät armonsa sanan kautta.